On tapahtunut sellainen, että meillä on oppimisen käsityksissä alettu painottaa hyvin paljon sellaista, että miten voi itseohjautuvuus ja muu vaikuttaa omien innostuksen kohteiden ja mielenkiinnon kohteiden löytäminen ja löytyminen, miten se voi hyödyntää oppimisessa. Mitä opettajan pitäisi miettiä, pitäisi löytää sinne pientä paloa siihen oman työn kehittämiseen, ja se palo kantaa siihen, että se ei tunnu, että mulla ei ole aikaa, mä en jaksa, mä en halu, vaan pikemminkin se energisoisi opettajia. Ja tällä, tällä ajatuksella, kun lähdetään, niin on opettajalla mahdollisuus todellakin Suomessa ottaa niitä kehityskohteita omaan työhönsä ja omaan yhteisönsä ja lähteä tekemään niistä. Et, et tosi paljon aikaisemmin ajateltiin, että mun pitää päästä johonkin täydennyskoulutukseen ja mun mä en voi ottaa näitä tietoja ja viestintäteknisiä välineitä käyttöön täällä koulussa, koska mua ei ole koulutettu. Mä ymmärrän sen täysin ja mä ymmärrän, että, että jollakin on myös velvollisuus tarjota tätä koulutusta, mutta on paljon myöskin tätä, että tekemään ja sitä kautta niin antamaan niin kun, yrityserehdysmallille ja omille kokeiluille mahdollisuus. Ei välttämättä tarvi oppilaiden kanssa olla koko ajan puhumassa, että täällä kokeillaan nyt sitä ja tätä, mutta voi niin kun, jälkikäteen tuoda esille, että Tänä syksynä meillä on ollut tämmöisiä juttuja meneillään, ja vaikka vanhempainvaiheessa myös vanhemmille jakaa, että nämä on tästä lähtökohdista, nää kytkeytyy opetussuunnitelman tämmöiseen henkeen ja, ja tämän yleisen osan ajatuksiin voimakkaasti, ja tutkimusperusta on tälle, että tämmöistä kokeilevaa ja, ja niin kuin omaa työtä kehittävää asennetta mukaan, ja mä uskon ihan varmasti, että se tuo jaksamista työhön kanssa. Et, et sit, jos tuntuu, että koko ajan on niin ulkopuolisten vaatimusten ja ristivedon niin kuin paineessa, niin sitten ei ole priorisointi myöskään ehkä sen opettajalla ihan, ihan parasta. Et, et melkein pitää olla pientä anarkiaa vastustaa kaikkea sitä hallintoa ja muuta ja tehdä sellaisia ratkaisuja, jotka niin kuin sopii siihen tilanteeseen ja, ja vievät sitten oikeastaan kaikkea siinä eteenpäin.